tää talutin niin puolen väliin vähän noin valmiiksi siitä. Ota silleen löysästi, että saat se pudota sen alas. Jakaa yhteen käteen se silleen henkeille, joten täällä kierrä hirveästi. Niin, että täytyy se koira nyt pompahtaa. Sitten se kävelee tätä haalaria kohta. Heti kun haalari nousee, talutin irti ja pysähdyt. Katso suoraan eteen. No niin, lähet vaan kävelemään. Kävele veitsi. Ja siirry puoleen väliin haalaria. Siirry ihan haalari eteen. Kyykisty siihen, kutsu koiraa ja juttele haalarille. Heti kun koira haistaa, haistuko sille? Näin nyt. Kehut koiraa sitten, pyydä koiraa siihen lähemmäs. Näin. Noin, hyvä, oikein hyvä. Sitten ota taluttimessa vaan kiinni ja tuutte tänne päin. Tähän näin otetaan nämä ohitettu. Nyt sä ohitat tämän haalarin tuosta oikealta puolelta. Uuden haalarin välistä, löysällä taluttimella. Kierrät, tuolla on tommonen lautakasa tuolla. Joo. Noin. Käyt siinä kohdalla ja tuut takaisin vasenta puolta. Taas löysällä taluttimella. Jos koira jollain tavalla haluaa niin kiertää noita puita, niin lasket taluttimen irti, jatkat matkaa ja otat nyt taas koiran kiinni, kun olette tullut puun ohi. Joo, eli mä meinaan, että sä vaan olet ohjattu tiettyyn reikään, koira haluaa lähteä jonnekin. Joo, niin sä menet ensin oikealta puolelta ja sitten tulet takaisin vasemmalta. Joo. Löysä talutin, ole hyvä. Ja reippaasti käydä. No ja sit takaisinpäin. Joo, ihan hyvä, ota vaan koira kiinni siitä. Noin, sit tuutte uudestaan tai toinen kerta ihan samalla tavalla. Ja kävelet oikein reipasta täällä. Koira kilpuilemaan. Hyvä. No ja sit tuut vähän tänne päin kävellään tänne vähän mäkeen. Yleisö saa mennä.